MH-esittely lämpäs 3 kertaa ja nyt vihdoinkin sitten leipoi kunnolla kiinni. Kone ei liiku enää yhteen ja sieltä tulee öljyä pohjasta. Ja, kuka haluaa ostaa? Helvetin hyvä mopo. Ei muuta ole sanottavaa kuin, että hyvä mopo se on ja savuaa vieläkin ihan helvetisti. Ja, ei kilpeäkään ole nyt. MP-poliisi pysäytti äsken. Tällaista vittu. Tilatkaa kanavaa ja tykätkää videosta. Tää on ihan vitusti ottanut damage. Ihan hyvä se vielä on. Kyllä se vielä ajaa vaikka kuinka monta 10 000. Näen piipusta, kun savu kohoaa. PT3, lämpäs taas vaihteeks. Hyvä MH, kuka ostaa? Vittu, vähän käsitärisee. Vittu, mä sanoin sulle, ettei aja vittu. Aja vittu suoraan. Heippa! Part 2. Lämpäs uudestaan. MH ei oo helppoa. On ihan vitu hyvä mopo. Helvetin hyvä mopo. Derpin vaihelaatikko on vitu hyvä. Nyt se on 6. vaihe. Ei mene vittu enemmän vaihteita alemmaksi. Voi vittu. Hyviä. Pysäkö ovista? Ei muuten vittu. Ei mene koko painolokaalas. 5/5.